tämä video sai alkunsa tyttäreni hauskasta tempauksesta. Ja se näytti niin mielenkiintoiselta, että päätin tehdä sen uudestaan ja videoida sen. Eli meillä on käytössä nyt tässä ihan geneerisiä vaahtokarkkeja. Annan siitä yksi kappale lautaselle. Otetaan lautanen matkaan. Ja työnnetään mikroon. Ajastinta sinne. Katsotaan mitä sille käy mikrossa. Muksahti kumoon. Pikkuhiljaa kaveri alkaa turpoamaan. Heti kun avasi oven, niin se jäähtyi ja alkoi kutistumaan, mutta se on edelleen jonkun verran isompi kuin mitä käsittelemätön vaahtokarkki on. Tämä on ihan tämmönen klöhmä. Semmonen tieteellinen koe se. Ja tässä nyt meillä pohjana oli vaahtokarkki, jota lämmitettiin mikrossa. Nyt satuttiin laittamaan mikroon, koska ei grilliä ollut ja piti saada löysää vaahtokarkkia. Mutta kun se laittoi mikroon, niin se turpos. Ja minkä takia se turpos? No syy on siinä, että vaahtokarkki, sehän on tehty sokerista ja glukoosista. Ja siellä on vettä, jauhoja, ja näiden yhdistelmällä niin suurin osa tämän tilavuodesta, täällä on pieniä ilmakuplia vaahtoa, jota sitten mikroaallot kun pommittaa, niin tässä sisällä oleva vesi lämpenee ja samalla lämpenee se ilma myöskin, joten se ilma, mikä tänne on jäänyt sisälle, niin se laajenee siitä mukaan, kun se lämpenee. Nämä pienet kuplat niin kasvaa, jonka mukaan sitten tämä koko, koska tämä on vähän venyvää ainetta, tämä koko vaahtokarkki, niin loppupelissä tämä vaahtokarkki on sellainen hirvittävän kokoinen pallukka. Ja kun se ja tämä turpaaminen ja ilman laajeneminen lämmetessään niin perustuu semmoisen kuin herra Charlesin lakiin, jonka mukaan lämpötilan ja tilavuuden ja paineen kesken vallitsee tietynlainen vakio. Eli jos joku pysyy vakiona ja toista muuttaa, niin toisenkin on muututtava. Eli tässä kohtaa ilmanpaine pysyy vakiona, jolloin kun me lämmitettiin sitä ilmaa, niin silloin tämä koko tilavuus laajenee. Sama tapahtuu, jos tämä laitetaan vaikka alipaineen vaikutuksen piiriin, eli jonnekin vakuumipakkaukseen, mistä poistetaan isosta vaikka lasipurkista. Tässä on vaikka lasipurkki. Ja siellä pumpataan kaikki ilma pois. Niin tälle käy ihan samalla viisiin. Tämän tilavuus kasvaa.
koska tämän paine pienenee, niin silloin tilavuuden täytyy kasvaa. Että se laki pysyy edelleen voimassa. Would you like some marshmallows?